Mäkijärvi, jolla on erittäin hyvä potkutekniikka, on siellä antamassa vaparia, ja edelleenkin vapari oli tuollainen kierteetön, erittäin pahasti leijuva pallo, se putosi todella nopeasti, ja katsotaan mikä on tällä kertaa ratkaisu. Nyt lähtee kohti etukulmaa ja on yllättäen kyllä Aksalu, kyllä todella hyvä vapaa potku. Ja kun puhuttiin, että Sebastian Strandvall lähti VPS:stä Itävaltaan pelaamaan, niin kuka hänen erikoistilanne taitonsa tulee paikkaamaan? No, tässä on näyttänyt Antti Mäkijärvi, että hänellä on kyllä erittäin hyvä potku, ja tuo on todella paha tuollainen kierteetön pallo. Jälleen kerran siellä pallon takana Antti Mäkijärvi, lähteekö sitten suoraan vetoa yrittämään, yrittää kaukaa, ja on muuten todella vaarallinen veto, ei mene paljoa ohi eikä yli maalin. Ja näyttää menevän myös maalivahti Aksalun käsistä. Tässä näkyy tuo Antti Mäkijärven hurja veto, todella kaukaa lähtee, ja ei siinä juuri kierrettä pallossa ole, tätä koko matkalla pyörähtää vain kaksi kierrosta tuo pallo. Koko uuden kautta Laaksonen tavoittelee Tukoa, joka tulee tällä kertaa alaspäin hakemaan palloa. Liikkuu myös erittäin hyvin tuolla target-pelaajana yläkentällä, ja on ollut todella hyvin mukana joka tilanteessa, mikä hyökkäyspäähän on SJK:ssa rakennettua. Tajautuu hieman pieneen tilanne SJK, mutta loistava Hetemain chippi tuonne aivan päätyrään tuntumaan Dormanille. Dorman pelaa palloa sinne rangaistalueen sisään, ja siellä on pallo puolittain jo pelattavissaan, mutta tilanteessa myös loukkaantuu sitten Henri Sillanpää. Erittäin matala, hyvä keskitys, ja siinä törmää oman pelaajansa polveen. Ville Koskimaa tulee tilanteessa palloon, niin kuin tulee myös Koskimaa, ja siinä polveen suoraan törmää päineen Henri Sillanpää. Jälleen sitten VPS joutuu pelaamaan alaspäin. Kyllä on vaikea päästä VPS:ltä tuolta keskialueen läpi. Hyvin on tiivis tuo SJK:n keskikenttä, ja nyt sitten pitkällä pallolla näyttää onnistuvan. Mihin se ottaa pallon alas, lähtee laukomaan kaukaa vasemmalla jalalla ja pahasti pomppaa juuri sinä ennen maalia Aksalu, mutta Teeko Nurmella näitä virhepomppuja tulee todella vähän, eikä siinä onnistu Aksalua kaukolaukossa yllättämään, mutta rohkea hyvä yritys kuitenkin Lifton Mihesolta, kenialaishyökkääjältä. Myöskin uusi kasvo. Ikaniemi heittämään. Täällähän tosiaan ei hirveätä vauhtia pysty ottamaan. Täällä on aivan sivurajan tuntumassa vaihtopenkit ja katsomot. SJK:lle pallo Laaksonen vasemmalla veto ja muuttaa suuntaa pahasti. Ja putoaa kuitenkin siellä rangaistuksen eturajalle. Ja VPS pääsee purkamaan pitkällä pallolla keskialueella. Siellä on perässä ainoastaan Samu Alanko VPS-pelaajista. Eikä SJK:lla sen pahempia ongelmia ole pallon kanssa pois päästä. Vasara ei saa palloa haltuunsa, mutta takana on kuitenkin Atalic. Atalic uudelleen löytää Lehtisen hyvin rangaistuksen rajalta. Lehtinen kikkailee takana, löytyy Laaksonen lähtee vetämään ja ampuu, ja pallo on tolpassa. Todella hyvin rakennettu tilanne, tolppaan pallo kilahtaa. Erittäin lähellä on tässä, niin kuin näkyy, Laaksonen ottaa pari askelta sivuun ja laukoo sieltä pomppaavan pallon, ja pallo osuu tolppaan. Erittäin hyvä tilanne, ja siinä on maali todella lähellä. Ja tuon tilanteen jälkeen Sillanpää jää makaamaan tuonne kentäpintaan, ja ei kyllä ihan kaikki ajatukset ole tällä hetkellä Sillanpäällä kasassa. Hän on kuitenkin ahkalla, se yksin onnistuu sitten tavoittelemaan Mihesoa. Pääsikö Mihesoa palloon? Pääsee, ei kuitenkaan löydä tietä eteenpäin. Sitten tulee hyvä poikittain suttu maalille, ja sitten törmää Mäkijärvi siellä puolustajiin. Tästä odottaa Vaasalais yleensä jo rangaistuspotkua, mutta sitä ei koskaan tule. Ja tilanteessa myös Mäkijärvi kokee hieman kovia. Ja siellä on myös toinenkin VPS-pelaaja loukkaantuneena. Se on Mihesoa, joka ilmeisesti loukkaa takareittää tuossa. No, tuohon on puhdas tilanne. Siellä tulee tilanteeseen Dorman, ja oikeastaan suoraan päin juoksee tilanteessa Antti Mäkijärvi, eikä pallon osu, mutta huolestuttavampaa tuolla jälkitilanteessa Mihesoa, joka pitelee takareittään. Lehtinen tulee hyvin auttamaan, onnistuu pallon saamaan omille, mutta syöttö Vasaralle menee sitten kyllä aivan väärälle joukkueelle. Siipruk ottaa rinnalla alas, mutta pudottaa suoraan kohti Niemeä, ja sen välin tulee jälleen Tuko. Ollut erittäin hyvä tuolla yläkentällä. Pienestä kulmasta lähtee keskitys, ja hyvin on paineen siellä välissä. Onko se Toni Lehtinen? Toinen hyökkäjistä.
Hyvä pystypallo. Pieni syöttö eteenpäin. Suorasta syötöstä lähtee loistava keskitys. Se on matala, se tulee sinne linjan taakse ja Lehtinen nimenomaan sillä päineen välissä, mutta puskee lähietäisyydeltä yli VPS-maalin. Ja jälleen siellä Ratalic pallon takana. Tällä kertaa tulee kohti takatolppaa. Koskimaa ilmojen valtiana. Hyvin ottaa pallon alas. Dorman pääsee pallon kanssa, mutta laukoo sitten päin Koskimaata. Dorman hyvin hallitsee pallon. Tuosta kulmapotkun jälkeen pallo edelleen SJK:lla pelattavissa. Tuko kikkailee ja laukoo ja siellä on ottelun avausmaali. Loistava kuti kulmapotkun jälkitilanteesta aivan etuyläkulmaan ja maalintekijänä. Loistavaa peliä pelaava SJK-hyökkäjä Tuko, Ariel Tuko Nguyen-Ngam koko nimeltään kamerunalla syökkää ja tiukka veto pienestä tilasta aivan etukulmaan sinne riman alle ja siinä ei olekaan paljon tehtävää Teemu Pitkäsellä muuta kuin kaivaa pallo verkosta ja näin ottelu. Ensimmäinen maali, sitä on odotettu ja nyt se lopulta nähdään ja Mäkijärvi, saako Mäkijärvi pidettyä pallon kentällä, kyllä saa. Häviää sitten kuitenkin Hetemaille kaksinkamppailun, siinä tulee myös hieman Hetemaita kintuille. Peli saa kuitenkin jatkoa, koska SJK:lla on pallo. Tuko lähtee laukumaan kaukaa ja loistava veto ja pallo on pelissä edelleen ja mitä tekee sitten? Loistavan jatkotorjunnan tekee Teemu Pitkänen tilanteessa. Erittäin vaarallinen Tukon kaukoveto. Menee kohti alakulmaa ja hieman sinne haparoi Pitkänen torjunnassa. Pitää kuitenkin pallon kentän puolella ja loistavasti Pelvas haistaa tilanteen. Ja loistava jatkotorjunta tästä tilanteesta Teemu Pitkäselle. Ja hyvin siihen tilanteeseen myös tulee häiritsemään Jerry Voutilainen. Tämä on aivan kunnon kosketusta. Pelvas ei pallon saa. Jesse Sarajärvi kulmalipulle. Sarajärven kumpa on erittäin vaarallinen, tulee kiertävästi kohti maalia. VPS siivoo ja sitten lähtee kaukaa Dormanin veto. Siinä on kuitenkin sellainen lihamuuri edessä, että se ei kyllä tuolta läpi mene, ei sitten millään keskialueella. Onnistuuko Hertsi pääsemään palloon? Pallo on välissä, mutta Hertsi loukkaa nilkkaansa tuossa tilanteessa. Aika rohkea, että se mennään tilanteeseen. Ja näin pistää sitten SJK-pallon rajasta yli. Ja jalkapöytään siinä Hertsi pitelee ja kovaa tilanteeseen mentiin, mutta näytti siltä, että pallo tilanteessa oli kuitenkin välissä. Nopeasti katsottuna Jussi Vasara olisi tulossa pois. Ja nyt olisi jälleen Tukolla paikka. Ja mitä tekee Tukola? UK tolppaa. Nopea pystysyöttö ja nopeasti pelataan pallo hyökkäysalueelle. Ja toista kertaa on pallo VPS tolpassa. Kerran se on nyt tolppien väliin. Tällä kertaa jälleen tolpat pelastavana enkelnä VPS maalilla. Siellä näkyy hyvin Tuko voittaa Niemen kaksinkamppailussa ja ulkosyrjällä kohti alakulmaa. Hyvin tulee Pitkänen vastaan, mutta ei onnistu torjuntaa tekemään eikä tarvikaan, koska pallo kuitenkin tolppaana vain kolahtaa. Viimeiset sekunnit menossa, sitten lähtee Voutilaisen keskitys rangaistusalueelle, mutta siellä on kukapas muu kuin Cedric Kogowa paineen välissä. Ja sitten lähtee todella nopea vastaiskuun Sarajärvi, Sarajärven keskitys toiseen laitaan. Siellä on Pelvas, saako Pelvas pallon haltuunsa, saa laukoo kohti alakulmaa, mutta laukoo puolisen metriä metrin verran ohi takakulmasta vasemmalla jalallaan. 9 minuuttia on täyttynyt, tässä näkyy hyvin tuo tilanne, Pelvas lähtee hyvin haastamaan. Olisi voinut ehkä tuosta ja laukaa suoraan, mutta laukoo sitten juoksusta takakulmasta ohi. Nyt pallo on sitten Rich Dormanin jaloissa ja Dorman pistää keskialueelle kohti Tukoa. Ja onnistuuko Tuko pääsemään pallon? Ei onnistu. Viitikko venyttää viime hetkellä pallon Koskimaalle. Vielä on aikaa, lisäaikaa on, mutta tässä vaiheessa emme tiedä kyllä kuinka paljon sitä on, koska sitä ei täällä näissä ottelussa näytetä. Sen tietää vaan tällä hetkellä yksin. Ottelun neurotuomari Tommi Gröman. No, sekunti tästä, niin ottelun päätösvihdys tulee. 9 minuuttia on pelattu täyteen plus lisää. Tämä ottelu tulee päättymään lukemiin 1-0 SJK:n kotivoittoon tässä liigakapin avausottelussa Seinäjoelle. Maalintekijänä 53 minuutin kohdalla erittäin hyvän ottelun pelannut Tuko, kenestä on veikattu tästä tämän kauden yksi Veikkausliigan maalipörssin mahdollisesti voittajaksi. Oli tänään erinomainen target pelaaja tuolla SJK:n kärjessä. Ja lukemin 1-0 päättyy siis tämä ottelu SJK VPS täällä Wallsport Areenalla.